tämä. Ja nyt siirretään toisen osukseen, eli kun vauva tarvii sun huomio, vuorovaikutus. They want to play with you, we'll take them with us to this exercise. One idea is like, they are still lying there, you can take a small blanket, a soft one. I have this funny one, of course, so I put up this flower, something like this, funny. Yes, you don't have to, and you can do some squats after it. Now we will take our inner thighs, eli sisäreidet mukaan. Tässä voi, ehkä tämä on liian paksu, this is so thick, so we'll just play with them. You go farther, as much as you want, and you play with them. Ime napa sisään, we'll take this off, and you just play with it. Sisäreidet mukaan, hei, mitä ja puol. Niin matalalle, kun haluat. Leiki vaan hänen kanssa. Leiki hänen kylsät. Hartiat rento. Pidemmälle taakse pepu. Polvivarpat sama suuntaan. Ja voi puhua hänen kanssa. Nyt voi, vaikka et noja enemmän, ei nyt mitään haittaa. Eli vauva saa olla mukana. Ja sitten sen voi tehdä näin. Ja puoli vaiva. Ja koko ajan sä kiusat hänet. Play with him, play with her. Yes. Breathe in and breathe out. Yes. Few of those. It will be, are you okay? Yep. And we'll put it down. Yes. And we'll do some more. Roll on your back. Baby with you. Yep. It's long. Pitkä selkä matolle. Iimenäpä sisään. Kyynäpä koukista. Ota hänet kiinni. Eli yep. Hän on sun sylissä. Nosta jalat, jos haluaa. Jalat voi olla lattiassa kiinni. Ja mä nostan mun oma uusi kympi. 90 degrees. Pikkasen lantion kallistus, alaselkä kiinni maatossa. Hengitä ja puolella, jos haluaa nosta pää ja puhua näkään. Yes! Tehän sata polvissa ole yhteen tai lantion levyinen haara. Hyvin kanniteltu jalat. Onko sulla hauskaa? Are you having fun? Let's ask. Are you having fun? Great! I'm having lots of fun. Did you hear that? This is funny. Yes. Navel in. Muista alasella nokko. Ei se kasva. Se voi olla hidas. Liian nopea, eikö se? Baby ei tykkää. Se riippuu, mitäs huovan olo on. Moodi. Päässä ole lattia tietysti. Yes. Jalat. Vaihtoehto vielä. Käännät yhteen polvi yhteen. Aktiiviset sisäreidet. Nosta vielä lavat irti maatosta. Iimenäpä sisään. Hei, tää on niin hauska. Pilates. Hundreds. What is Pilates without hundreds? Tell me, baby. Yes. Varpat katto kohti. Ihana, mutta sellainen ajatus. Raise luu lampiota kohti. Your thigh bones going down towards the floor and your toe towards the ceiling. Your toes wants to reach the ceiling. Yes, katto asti varpat. Aktiiviset, jos haluaa vielä ulavistoon. Nämä on vaihtoehto, mutta ei pakko tehdä. Those are the options, but it's not a must to do. And that was fun. Yes. Yes, my baby is so cute and he doesn't complain. He just do. Yep. Let's stay here. Now he's lying on your belly. Yep. Suorista vasen. Alas lattiassa ja katto kohti. Polvissa ole koukistettuna oikein nostat. And our baby will do the same. Yes. I will straighten and suoristan nyt jalka ja piirrän ympyräitä.
Pikkunen tekee samaa, jos hän suostuu, jos ei, sitten hän jotain muuta tietysti. Kontrolloitu liike, muista taas alaselkä, vasen jalka. Jalkapohja saa olla lattiassa, I can you bend or straight. Aktiivinen vasen jalka sinne lattia vasten. Vaihdetaan suunta, hartiat pois korvista, ihana. Hengitys kulkee. Baby tekee, hello baby, mitä kuluu? Yes, sä oot niin kilti. Tehdäänkö kaksi vielä? Pikkuinen tykkää. Ja viimeinen. Koukista, suorista, tee mitä tarvii. Ota tauko, milloin vaan tarvii. Yes, nää on vaan vaihtoehtoa tietysti, mitä teidän pikkuinen haluaa tehdä. Tehdään sen mukaan. Ja no toinen jalan vuoro. Ja hänen toinen on. Yes. Ihana. Lantiota kohti alas. Eli piirrä pieni. Se voi olla pieni liikerata tai iso. Tarpeen on, se on kontrolloitu. Ja kautta vatsalihakset. Viime vielä näpä sisään. Ja vaihda suunta. Ja niin, baby tickles tekee myöskin. Hän tekee koko ajan meidän kanssa. Ja vielä kaksi. Ja koukista. Ja yes, one leg roll. Yes, yhden jalan pyöristys tehty. And you can give him a hug or a kiss. And we will continue. Yes, and now we go on our feet, we stand. Yes, the baby's here, you play with him, you play with her, and we'll do some squat. Polvi varpat eteen saman suuntaan, lantion levennön haara, peku taakse, takaseinä kohti, niin matala kun tuntuu hyvältä, älä pakota itse. Eli tärkein on, painot sinne kantapäille, hengit. Varpat ihan rento. Puuhalla ulos, sisäreidet käytä polvi pehmeä. Piittele taakse pepu, polvi. Polvi ei mene yli meidän varpaisen linja. Ava vielä rintakehä, tänettele ylävartalo, hengitä. Puuhalla ulos, kuvittele penki siellä takana, pepu penkille. Ja ojena rutistaa, ojena lantio. Hengitä ja kuvaa. Minusta tämä on koko vartalon harjoitus. Pakkala lihakset, your bum, your legs, your back and your abs. Yes, jatka vaan. Hartiat alas ja taakse. Ei tarvi paljon etunoja, eli kämettele ja alas. Ja let's go. Tuntuu, tuntuu. Lampulihaksin, käytä jalat, pakkarilihakset. Matalampi eka tehdään kolme. Katse koko ajan eteen. Pitkä selkä ja niskä. Viimeinen. Tuliko lämmin? Yes. Nyt on kiva. Jos teillä on, ei ole mulla nyt sen flex band tai resistance band. Käteen, tai jos ei, anna mennä vaan. Eli tässä näin. Eli vahva kantapää voi olla ilmassa tai sinne lattia takaseinän kohti. Vahva tässä. Yes, sulla on ris. Ja alas. Jep. Alaspäin. Rintakehä auki. Hengitä ja kuulaa. Yes, nautitan tästä. Vahva jalat, aktiiviset. Lantio pysy suorassa linjassa. Ja puuhanen kanssa. Hello baby, mitä kuuluu? Vahvista mun keho sinulle varten. Yes. Kädet voi olla sinne maassa. Tai jos haluaa lisää astetta,
Hakkatasapaino viidellä takamainen jalka, kantapatsine taitsin takaseinä kohti ja nouti. Yksi vielä. Jees. Hyvä. Jep. Haluat. Ja toinen jalka. Eteenpäin. Muista hengitä. Ja nosta sen tai pysy tässä. Ei pakko nostaa. Eli jos haluat, anna vaihtoehto. Takamainen jalka, varpaat. This is the option. Your toe still there on the floor. Touching the floor. Or if you want more. Yes, as I said. Oma taso mukaan. Kuunnella, mitä keho, mitä oma kroppa sanoo. Aavarinta kehä tässä, hartiat takaisin lantion ulkopuolelle ja tiivistä vatsa. Viidennä takamainen jalka. Sä oot vahva. Sun vauva varten. For your baby, you want to be strong. You want to take care of her or him. And your family. Yes. You can call papa to do this with you. Yes, koko perhe vaan mukaan. En ole laskenut. Se on se ongelma. Pilates opettaja ei osaa laske. Jep. Kun vaan tuntuu, hake sen tuntumaan. Jep. Vie sen saman linjan. Yes. Hartia taakse. Nyt leveämpi. Ja menen sama, mutta vähän vinottaen. Yhden otan tässä. Eli näin päin. Eli polvi. Maksimi varpan ulkopuolella. Yes. Aktiivinen. Tämä vastakäinen sisäreitin lattia kohti avarintakehää. Yes. Ja ponnista. Ja ponnista. Baby istuma siellä teillä leikkimässä. Kulta pieni, mitä sulle kuuluu? Tiivistä vatsaa, kädet voi olla lanteilla ja se voi olla pieni. Ei hirveän iso tarvi. Hei, mitä huu? Tuleeko hiki? You're doing good. Nauta hyvältä, eikö so? Yep. Our jolly bee is very jolly. Jolly happy. Jep. Alas. Ja ponnista. Yksi puoli tehdään. Ponnista kantapäistä. Muista lavatkin tukea. Hengitä ja puhalla. Yes, hyvä. Jep. Ravista. No niin, nyt tauko on otettu. Ja ekänen vaipat on vaihdettu. Hänellä on hyvä olo, äidilläkin. Se on tärkeää, että teillä on hyvä olo. Jatketaan. Yes. And now we go to our... Hug me. Hug me. I'm hugging you. To the third part of our exercise. Eli harjoituksen kolmas osa. Eli kun vauva on nyt vähän väsynyt. He's tired. He's hungry, he wants to sleep, or whatever, no, we just adapt to that. Take him, when you have a baby Bjorn, then it's good, this baby carrier, it's really good. So I have this Pilates stance, Pilates asento, ei sun pakko tehdä, sen voi olla lantin levyinen haara, eli tärkein on polvi ja varpat sama suuntaan. Mutta mä otan tämä Pilates stance, Pilates asento. Se aktivoi meidän sisäreidet, polvit yhteen ja kantapäät yhteen. Your heels, your knees together, it activates your inner thighs. So, your posture is also different like that. You breathe in, breathe out and activate your abs. Yes, if you have a baby Bjorn, then it's good. Open your chest, carry your upper body. Breathe in and breathe out. Yes. And as we take care of her, we try to put him to sleep. And we bend our knee. Carry your upper body. Hartia, lantion ulkopuolelle. Ja kautta jalat. Jalat vahva.
tiivistä vatsan, rutista pakkarat, istunut lähellä toisissa ja myöskin aktiiviset sisäreidet. Jatka näin. Hantelu. Hantelu sinne lattia kohti avarintakehä. Jatka vielä. Oma fiiliksen mukaan. Rutista pakkarat, sisäreidet mukaan. Tiivistä vielä vatsaa. Hengitä. Mulla on enemmän kantapäällä paino. I have the weight on my heels more than on my toes. Relax your toes. And squeeze. Squeeze it. Yes. Remember your baby. Puhalla ulos. Tehdään vielä kaksi. Rutista, squeeze it. Ja last one. Viimeinen. Lavattu hartiat pois korvista. Hartiat taas ja alas. Ja tää kerta oikea sivulle. Oikea tai vasen. Yes. Ja työnnä polvi koukista sen. Ja pulle ponnista. Vuorojalka. Ja vielä. Jos haluaa isompaa, ole hyvä. Ja ponnista. Minä siirrän tähän on oman tilaa. More space. Looks like that. This inner thigh towards the floor. You will feel it. I'm sure. It can be small. Yes. Let's do one for each side. Yes, hyvä. Ja nyt avaa. Ja tehdään näin pulsava liike. Polvivarpat sama suuntaan. Niin maatalla kun tuntuu hyvältä. Yes. Take care of your loved one. Take care of your baby. Pulsava liike, pumping, it can be lower or not. Yes. Listen to your own body, kuuntele oman kehon, mitä se kertoo ja sun sydän. Tiivistä vielä vatsa. 3, 2, 1 ja suorista. Yes. Varpat sisään ja jatka vielä, jos haluat. Se on sama. Rutista pakarat. Syvän hengitys ja ulos hengityksellä suorista. Sisäreidet mukanaan, pakaralihakset, vatsalihakset, ulavartalo. Hyvin kannateltu. Carry your upper body. Your shoulder on top of your hips. Your hips on top of your knee. Yes. Kautta nilkä, polvi, lantio. He tekevät yhteistyötä. Your ankle, your knees and your hips, they are doing work cooperation. Yeah. Rutista istunut lähellä toisissa sisäreidet. Tehdään vielä 3. How's our baby? Falling asleep? Yes. Ja viimeinen. Ja. Hyvä. Varmaan tuntuu hyvältä. Jos haluaa jatka vielä sellainen. Ponnista iso tai pieni. Kaikina liike tehdään. Mitäs meidän pikkuinen. Yes. Haluaa. Tehdään teidän kanssa sen mukainen. Ei ole stressi. Nautinto, se on tärkeä harjoituksessa. Yes. Yksi per puoli. Yes. Ja minä kiitän. Tee vielä lisää, eli oma fiiliksin mukaan. Ja suko meidän pikkuiselle. Hän on tehnyt hyvää töitä meidän kanssa. Don't forget to smile. Don't forget to smile. How are you doing?
töitä, eli työt vielä tehen ja hänen kanssaan. Aktiivinen on meillä. Yes, let's go. Eli yksi jalka, sulla on tuoli. Mitä matalampi tuoli, sit se on haastavampaa. Vahva, aktiivinen jalat. Yes. Mulla on nyt oikea jalka tuolin päällä. Minä otan tiukasti kiinni, meidän pikkuinen ei saa pudottaa. Yes. Nyt koukistaa etumainen. Mulla on tästä polvi vilkan ulkopuolelle. Ja avarintakehä, tiivistä vatsa, pitkä selkä, lavatuke. Heimitä ja puhala ja nojavan eteen. Niin pitkälle kun tuntuu hyvältä. Saa sellainen tuntuma tästä. Vauva voi olla vielä Björnen kirje. Yes. Or just like here. Pitkä selkä. Ja nyt varovasti suorista etumainen jalka. Ja kädetelle ulavartalo, hartiat lantion ulapuolelle, lantio suorassa linjassa, hengitä ja jatketaan puhalla ulos ja noja eteenpäin. Nyt enemmän, aavistuksen enemmän. More or less you have your weight here on the front feet. Aktiivinen takamainen jalka työn. Päästä, eli päällaajasta sinne takamainen kantapään asti. Ihanan hyvä diagonaalinen linja. Very nice line. And keep it. Breathe in. Straighten your front leg. Suorista etumainen jalka. Tiivistä vatsa, hengitä ja puhalla ja jatke näin. Oma tahti mukaan. Ei ole hätää, ei ole kiire. Nautitaan. Tiedätkö, että miten hitaammin tehdään nämä liikeet. Se pakota meidät nauttima sitä ja keskittymä siihen, miltä tämä tuntuu, mikä nyt lihakset on töissä. Ja vauvakin nauti, hän voi olla tässä. Tiivistä vatsaan, imenapa sisään, vahva jalat. Jatka vielä niin monta kun tuntuu hyvältä, mutta tähän nyt 8, onko se oikein? Yes. Ainakin mä tähtän nyt 8. Per puoli. Lavatuke hartia taakse ja alas, kuten aina. Hyvä ryhti. Keskivartalosta lähtee hyvä ryhti. Ja hyvä liike. Yksi vielä. Eikä se mennä yli, ei se mitään. Extra doesn't hurt. Yes. Ravistele, ota tauko, jos sä tarvit. Nyt vahva. Toinen jalka. Tuolin päällä. Mulla on näitä fit up tuoli. Se on mun fit up tuoli. Yes. Ja nyt rintakehän lantio suorassa linja eteen. Hyvä. Varmistaa, että tuoli on tukeva. Eli ei se liiku, ei se liuku. Yes. Mennään eteenpäin. Etunoja. Muista linjaus. Päästä sinne kantapäihin. Ihanan venytys. Korjaa asento tarvitaessa. Fix your yes, posture, your position as needed. Työnnä vielä tämän lantio, saa enemmän tämän avaus, taas lantion alue. Ja vahva etumainen jalka, vielä aktiivinen takamainen suorissa. Jatka näin. Hengitä ja puhu. Vaihtoehto myöskin voi liukka sisään tai katso sinne pidä sen kaunis linja. Tiivistä vielä vatsaan. Kyllä tuntuu ihanalta. Yes. Muista, se voi olla tee pieni liikerata tai iso. Keskity vaan oma tekemiseen, nautinto siihen. Ja viimein. Ja suorista. Ja vapauta. Ravistele, tee mitä tarvii, ota vaikka vettaa ja puhu hänen kansaa, leiki vielä hänen kansaa ja nyt tehdään näin. Eli minä otan tämän peili pois ja laitan siihen.
Yes. Ja jatketaan tässä. No niin, nyt jatkamme homman. Jos mä ajattelen teeseen, eli mulla on selkä sen oven vasten, mutta mä oon siirtänynä ja mä oon tehnyt tilaa tästä. Eli mun mielestä tämä on hyvä. Eli löytyy sellainen seinä, puhdas, mutta ei liian liukasta. Peili on hyvä, mutta koska tehdään näin, että selkä sinne vasten. Ehkä tämä on tuttu jo teillä. Ja ei jalat pikkasen kauemmas. Ja varmistaa, että teidän jalat ei ole liukasta. Eli sinne vaan tiukasti. Ja koko selkä sinne, tässä alaselkäkin. Pieni vaan sellainen neutraali asento, että pakkarat sinne, pitkä selkä, kaunis, suora. Ja yes, takaraivo myöskin, seinä vasten. Ja hartia, avarintakehä. Yes. Mennään otan. Jos ei ole tuttu, katso ensin. Yes. Polvivarpat sama suuntaan, mulla on lantion leveinen haara. Yes. Ja mennään alaspäin, häntälylattia kohti, liiutaan. Yes. Kännyttele Ulla vartalo ja älä unohtaa meidän pikkuinen. Katsotaan mitä on. I'm your best friend, Sally. Yes, you are our best friend. Yes. Nyt jatketaan. Alaspäin. Tauon osuus voi tehdä, kun hän on aktiivinen tai hän on väsynyt. Hän voi olla vain teidän suli, jos teillä on baby born, eli baby carrier. Tämä on hyvä heille pitkälle, kun tuntuu hyvältä. Korja-asento tarvitaan. Varmista, että sinä liukat kauemmas. Uusi kympi. Se voi olla pieni. Tämä riitä. Ei tarvitse matalat mennä, mutta pidemmä selkä. Koko selkä sinne seinä vasten. Olet vahva. Ja suorista, mutta pehmeä polvia, tiivistä vielä vatsa, heitä ja puhella. Kun olet valmis, tuu mukaan. Puhella ulos. Heitä. Tavallaan sinä puhdistat sun seinät. Eikö se ole hyvä? Two birds in one stone. Three. You're entertaining your baby. You're doing a good job. And you're cleaning your wall. Yes, jackpot. Jatka näin, oma tahti mukaan. Kautta vatsalihakset, jalat vahva, puski kääntöpäistä. Use your heels, from your heels, energy. Mut koko vartalo tää on, keskity. Heitä puuhalla. Tai hengitä tässä. Kun vaan hengität, se on tärkeää, happilihaksi. Oxygen to your muscles. And you can do it. You're doing good. Very good. Hyvältä näyttää. Voiton puolella. Muista hartiat alas leveä, se on wide shoulders. Scapula. It's supporting you. Shoulder blades, that's the scapula. Ah. Oh yes. Isn't it? Oh yes, baby. One more. Hyvä. Pikkasen lähempä. Jalat siirät. Your feet a bit closer. Ja peppu sinne. Pitkä tässä. Hengitä ja etunojaa. Let's bend. Small bend. Hengitä. Breathe in. Breathe out. Linjaus. Sen voi olla pieni tai iso. Eli se riippuu, mitä meidän vauva tekee. Mitä vauva haluaa tukea. Heinit. Ja pidenä selkä tässä. Voi ottaa tauko milloin vaan. Ja sitten kun on valmis, ei muuta kuin jatkaa. Lantio pysyy suorassa linjassa. Hyvä. Niin monta kun tuntuu hyvältä ja kun meidän vauva antaa meidän tekemään, eikö se ole? Baby smooth. It's always different and it can change in a second. Yes. We have to be ready for that. Concentrate, keskity oma tekemiseen.
Yes. Let's do this. Ah, hyvä. Yes. And one more. Last one. Koukista. Tää on nyt 90 from your elbow, 90 degrees. Carry your baby if he's awake, if you can. Yes. If you have no baby carrier. Yes. A bit farther from you, not too far, and we will raise him using our abs. Concentrate on your abs, strong legs, and not too high. It can be, you know, because if you put it too high, ei liian korkealle, koska se tulee enemmän taas meidän hartioilla. Enemmän keskivartalo ja ajattele selkä, jalat vahva. And it depends also, kuinka painava. It depends how heavy your baby is, how big he is. He can carry his head already. And how is your midsection after birth? It's different. Usually it's 6 months, 6 kuukautta, ennen kuin pääsee harjoitelemaan. Siksi mä sanoin, että on hyvä tässä keskustella ensin lakarin, sun lakarin kanssa, että onko sulla hyvää. Is this good for you? You have to consult your doctor, your physician, before doing any kind of workout after giving birth. 6 months is good. But if the doctor say, because if the doctor say it's good, even if it's not 6 months yet, jos lääkäri sanoo, ei ole, se on ok, vaikka se ei ole vielä puoli vuotta mennyt synnytyksessä ja jälkeen, niin tietysti oma fiiliksen mukaan. Yes. Jatke näin. Tiivistä vielä vatsaa. Tehän yksi. Yes. And we're done. Yes. We have to thank our baby. A big kiss for him. He's doing a good job. Yes. And I thank you for watching. Kiitos seurastanne. You're feeling wonderful. I hope you're feeling wonderful. What a nice thing to say. Yes. Thank you. And watch on the second video. You can watch more. Yeah. Do as much as you can to your own pace, to your own time. Yes. And it depends on your baby's mood, of course. Bye for now. See you next time. I'm happy to be your friend. We're happy to be your friend.